No se on Matias Elbrossilta, morjesta. Me ollaan Hyötyvoiman kanssa tehty aivan loistava Black Friday-kampanja, eli kaikista jo edullisista aurinkopaneelipaketeista 250 € alennus. Ja seuraavaksi Jesse näyttää tuotteista hiukan lisää. No se on Jesse, morjesta. Eli meillä löytyy esimerkiksi inverteripuolelta Crowattia, Huawei tai Solista. Ja paneelipuolelta löytyy Canadian Solaria, Jinkoa ja Trinaa. Ja meidän suosituin paneelipaketti koostuu 415-wattisesta Trinasta ja 6 Soliksesta. Nyt Iisakki näyttää, miten homma etenee. No niin, se on Iisakki tässä Hyötyvoimalta, terve. Tulkaas katsoa, niin mä näytän, miten tää paketti kasataan. No niin, ja kaikki tää lähtee täältä meidän verkkokaupasta, minne pääsee tästä keltaisesta napista. Seuraavaksi ilmoitetaan tuo vuotuinen energiankulutus, minkä jälkeen tämä ohjelma sitten ehdottaa sulle tietyn kokoista järjestelmää. Sitten jatketaan eteenpäin ja mennään valitsemaan aurinkopaneelit. Sen jälkeen valitaan inverteri, ja sitten tämä tarjoaa optimointia ja energiamittareita sekä akkuja, ja nämä tulee näkyviin sillä perusteella, minkä merkkisen inverterin olet valinnut. Sitten ilmoitetaan kattomateriaali, ja sitten nämä kiskot näkyy sillä perusteella, mikä kattomateriaali on valittu. Erikoistarpeisiin täältä löytyy rakennuksen lisämahdollisuutta ja ilmalämpöpumppua sekä latausasemat noihin sähkö- ja hybridiautoihin. Ja sitten viimeiseksi ilmoitetaan asennusmaakunta. Sitten yhteenvedosta näkee kaikki elementit, mitä me ollaan valittu, ja niitä pääsee tästä vielä helposti muokkaamaan. Ja sitten lopuksi tässä näkyy myös vielä hinta, ja sitten hinta kotitalousvähennyksen jälkeen, ja rahoituksesta pääsee lukemaan lisää tuolta. Sitten mennään yhteenvetoon, ja tässä on uudestaan tuo yhteenveto siitä järjestelmästä, minkä tuotte kasannut. Ja sitten tänne täytetään yhteystiedot, ja sitten tuohon viitekoodikenttään kun laittaa Black Friday 23, niin saa sen kampanja etuhinnan. Sen jälkeen ei muuta kuin painamaan lähetä yhteydenottopyyntö, niin meidän myyjä on sitten teihin yhteydessä.